Tervetuloa taas tänne Leffahullu-podcastin pariin. Tällä kertaa arvostelussa Wes Andersonin uusin elokuva Foinikialainen juoni, eli The Phoenician Scheme. Meikäläinen tutustui Wes Andersonin töihin ihan vasta pari vuotta sitten, mutta heti ensimmäinen näkemäni leffaherralta, eli Grand Budapest Hotel, teki itsestäni fanin ja odotin taas mielenkiinnolla herran uusinta. Mutta millainen leffa tämä tällä kertaa onkaan sitten ja millainen se itselleni toimi ja vieläkö ohjaajan ote pitää. Näihin hieman vastauksia arvostelussa. Mutta muista tietenkin, että jos katsot YouTuben puolelta, niin hei, pistä peukkua, jos tykkäät tästä. Pistä kanava tilaukseen, muistutuskellosta päälle ja jätä paljon kommentteja. Myös Leffahullu-kanavan jäseneksi voi liittyä. Siellä näkee muun muassa ennakkoon videoita ja kaikennäköistä muuta pientä kivaa. No niin, ja itse arvosteluun. Eli lähdetään vaikka liikkeelle siitä, että kyseessä on siis hyvin tyypillinen Wes Anderson elokuva. Leffa on hyvin hänen tyylisensä elokuva, näyttää siltä, tuntuu siltä. Ja kuten aina Andersonin leffoissa, niin tässäkin elokuvassa on valtava tähti, näyttelijäjoukko. Ja tähän tähtikaartiin kuuluu muun muassa Benicio del Toro, Mia Treapleton, Michael Cera, Willem Dafoe, F. Murray Abraham, Rupert Friend, Donald Sumpter, Rich Ahmed, Matthew Amalric, Jeffrey Wright, Scarlett Johansson, Bill Murray, Benedict Cumberbatch ja hitto Tom Hanks ja Bryan Cranston. Eli siis todella iso ja nimekäs tähtikaarti jälleen kerran. Kaikki näyttelijät oli kyllä hyviä, mutta varsinkin Del Toro, Cera ja Treapleton oli ne ehkä parhaimmat. No, aika lailla osittain siksi, että heillä oli se isoin rooli ja aikaa sitten päästä myös loistamaan tässä leffassa. Itselle tämä uusin tulokas Mia Treapleton, joka itse asiassa paljastui meikäläiselle juuri, että hän on Kate Winsletin tytär, niin hän oli todella vakuuttava roolissaan ja odotan kyllä innolla näkeväni häntä lisää. Myös Del Toro tällaisena jäyhänä bisnesmiehenä on varsin mahtava ja toimiva lisä tässä ja Del Toro, hänellä on sopivaa semmoista pilkettä silmäkulmassa ja sopii hienosti tähän. Kun taas Michael Cera on yllättäen ehkä parasta antia koko elokuvassa. Hän on tämmöinen erikoinen ötökkähullu, josta tulee sitten tämän leffan pääbisnesmiehen tällainen lasten opettaja. Mutta sitten hänellä onkin tämmöinen jännää pientä sivujuonta siinä ja näin, ja sitten hän menee mukaan tähän leffan niin kuin seikkailuun, mikä tässä on, ja Serassa on hyviä useita puolia, ja hän on ehdottomasti leffan yksi hauskimmista hahmoista. No, ehkä yhdessä Hanksin ja Cranstonin kanssa. Mutta sitten aika lailla nämä kaikki muut jää todella pieniin rooleihin, ja tässä on niinku Willem Dafoe esimerkiksi ja Bill Murray, jotka on tosi useassa tämän Andersonin leffassa ollut, niin heillä on tämmöiset todella pienet roolit, kunhan on niinku mukaan saatu. Benedict Cumberbatch on myös todella hyvä tässä, joskin hänelläkin melko pieni rooli, mutta ei sentään niin pieni kuin esimerkiksi Hanksilla tai Cranstonilla tai Dafoella ja Murraylla. Scarlett Johansson on myös ihan ok, mutta jää myös tosi pienen rooliin. Tarinasta lyhyesti sen verran, että tämmöinen rikas bisnesmies Chacha Corda, jota siis Benicio del Toro näyttelee, hän nimeää tyttärensä Lieslin, eli tämän Treapletonin näyttelemän hahmon ainoaksi perilliseksiin, ja tämä Leslie sitten on juuri haluaisi olla nunna, eikä häntä kiinnosta isän
bisnekset tai olla isän perillinen, mutta sitten tässä tämmöistä isä-tytär-suhteen parantamista tässä myös on, mikä on vuosien varrella ollut tosiaan huonossa jamassa. No, sitten tämä bisnesmies Korda virittelee tämmöistä jättimäistä bisnesideaa, foinikialaista juonta niin sanotusti, ja samalla sitten koko ajan häntä yritetään salamurhata, josta tulee sitten tämä leffan niin kuin yksi MacGuffin, eli tätä bisnesmiestä yritetään koko ajan murhata, ja sitten taas hän yrittää tehdä tämmöistä foinikialaista juonta, tämmöistä bisneskauppaa, ja sitten hän matkustaa eri paikoissa tapaamassa toisia bisnesmiehiä ja yrittää pikkusen aina vedättää heitä. Tässä saadaan tämmöistä mukavaa pientä huumoria mukaan. Tämän lisäksi tässä leffassa on paljon semmoista Wes Anderson outoa menoa ja meininkiä, että täysin ei ole ihan varma välttämättä, mitä kaikkea leffassa tapahtuu, kun ei ehkä ymmärrä kaikkea tai mitä tällä kaikella haetaan, mutta ei anneta sen häiritä liikaa, vai annetaanko? No, Wes Andersonista on tullut, tässä on tullut oikeastaan, hänestä on tullut tämmöinen oman genrensä. Hänellä on niin täysin erilainen tyyli kuin kellään muulla tehdä leffoja ja kaikennäköistä hienousta aina onkin hänen leffoissa. Oikeastaan niin paljon, että ei välttämättä ketään muu tajua kuin hän itse sitä hänen hienouttaan. Silti mä pidän ehdottomasti hänen leffoistaan myös tästä. Ennen kaikkea sen Andersonin visuaalisen ilmeen, sen mahtavuuden. Heti leffan alkukohtauksessa esimerkiksi, kun oltiin katsomassa kaverin kanssa tätä, niin kaveri kuiskaa, että hei, heti tästä ekasta kohdasta näkee, että on niin Wes Anderson leffa. Ja niin kyllä näkee, koska vain hän tekee tämän tyylisiä elokuvia. Sen lisäksi näyttelijät on aina mahtavia, niin myös tässä, kuten aiemmin jos sanoin, kaikki on semmoisia vähän jäyhiä ja sitten kuitenkin semmoista pientä pilkettä silmäkulmassa. Huumori on pikkusen ehkä kuivahkoa paikoin ja näin, mutta todella semmoista outoa ja samalla hauskaa. Mä myös tykkään siitä, että Wes Andersonin leffat ei usein ole hirveän pitkiä. Tämäkin oli vaan semmoinen tunti 40 minuuttia, eli melko mukavan kokoinen suupala. Ja niin, pitää mainita myös se, että Wes Anderson on kirjoittanut tämän leffan yhdessä Roman Coppolan kanssa, joka on itse asiassa ollut kirjoittamassa ja tuottamassa varmaan puolia Wes Anderson leffoja. Arvosanaksi mä antaisin täällä varmaan semmonen noin 7,5/10. Eli siis mä viihdyin ihan tämän parissa. Tää oli tosi hauskaa, vakavaa, yhdessä molempia, ja se visuaalinen ilme ja näyttelijän roolisuoritukset oli tosi hyviä, mutta kyllä mä silti sanoisin, että tämä on ehkä liian perus semmoista Wes Anderson kamaa. Hänen leffoissa on semmoista tuttuu Wes Anderson asiaa, tuntuu vanhan kierrätykseltä, jää hieman puolityöhön, tuntuu siltä, että Andersonilla oli vaan pakko koko ajan puskee uutta leffaa pihalle heti toisen perään ja ilman, että kunnolla haluaa kirjoittaa tätä tarinaa tai hahmoista tarpeeksi kiinnostavaa. Esimerkiksi nyt kaikki nämä sivuhahmot jää lähes täysin ontoiksi tässä. Heitä ei kunnolla hyödynnetä. Tähän leffan juoni vähän loppupuoliskolla jää auki, saatte vähän lässähtään ja näin, mutta tämä on vähän semmoinen, että onko Wes Anderson jo pikkusen liikaa iso nimi, että ei hän tarvii edes miettiä enempää, kun vaan tekee leffa ja kaikki studiot ehtii, että joo, tehdään Anderson-leffa ja kaikki haluaa sen nähdä. En tiedä, kuinka paljon ihmiset haluaa leffat teattereissa näitä kuitenkaan nähdä. No joo. Ja mä sanoisin, että kyllä mä silti suosittelen tätä, jos tykkää Wes Anderson-leffoista. Tämä ei ole herran parhaimmistoa, mutta ei tämä kyllä herran niitä huonoimpienkaan joukos ole. Vaikka ne kaikki nyt, oikeastaan mikään ei ole huono, mutta tämmöinen vähän keskinkertainen, että olisi vähän voisi olla parempaakin suuntaa. Joo. Sitten loppukysymyksenä, kuinka monta kertaa voi sanoa Wes Anderson yhden arvostelun aikana? No, otetaan vielä pari kertaa tähän loppuun. Wes Anderson, Wes Anderson, Wes Anderson.
ei käynyt kuten Beatles suisissa, ei hän ilmestynyt paikalle, joten tähän on hyvä lopettaa. Ja hei, jos katsot YouTuben puolelta, niin pistä peukkuu, jos pistä kanavatilauksen, muista kellosta päälle, näet aina, koska tulee uusia videoita ja sen lisäksi auttaa kanava kasvamaan, eli kiitos kaikille, jotka olette kanavan tilanneet. YouTuben puolella siellä on jäsenyydet, superominaisuudet päälle, sieltä voi jäsenet tulla kanavan jäseniksi ja sieltä saa erikoismainintaa, esimerkiksi tohon nimen, kun on kanavan jäsen ja sit saa erinäköisiä hyviä asioita, näkee ennakkoonkin. Esimerkiksi tämänkin on nähnyt varmasti jo aikaisemmin, jos on kanavan jäsen, tämän videon sieltä ja muita videoita tulee. Esimerkiksi täällä on paljon täällä leffahuoneessa kaiken näköistä, mistä on tulossa lähiaikoina varmasti video, niin niitäkin näkee sitten ennakkoon, kun on kanavan jäsen. Joskus tulee jopa pelkästään jäsenille tarkoitettuja videoita. Ja sen lisäksi on kaikki korostettuja vastauksia ja tilaa tämmöisiä merkkejä ja muuta kaikki. Kyllä te tiedätte YouTube-juttut. 0,99 € kuussa tai 2,99 € kuussa, niillä saa erinäköisiä asioita, kun tilailee tai on kanavan jäsen. Ja niitä supertykkäyksiä, superkommentteja, kaikkea voi laittaa, niin siitä tulee muutamat kymmenet sentit sitten tähänkin suuntaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette niitä laittaneet. Ottakaa Leffahullu somekanavat haltuun, Instagrami, TikTokki, Facebook-sivusto, jäne. Meikäläinen tekee Marvel Podcast Suomea, Star Wars Podcastia ja sitten sen lisäksi meikäläinen kuuluu Leffamediaan, jos on yli 30 sisältöä, jotka rakastavat leffoja ja sarjojen katsomista, niiden arvostelemista ja kaikkeen leffoja ja sarjoihin liittyvää. Sieltä löytyy leffa- ja sarja-aiheiset uutiset, huhut, trailerit, sieltä löytyy haastatteluja, kaikennäköistä leffa- ja sarja-aiheesta. No niin, tää oli Leffahullu podcast tällä kertaa. Ei muuta, ensi kertaa. Se on moro.